Sopro-Onlinessa voidaan luoda tekoälyn avustuksella hetkessä opiskelijoille käytännön harjoitustehtäviä eli työohjeita. Sovellus luo selkeät vaiheittaiset ohjeet joko tutkinnon osan ammattitaitovaatimusten perusteella tai vapaamuotoisen tehtävänannon mukaan. Tehtävänanto voi olla jokin konkreettinen työtehtävä, esimerkiksi pohjusta ja pinnoita kipsilevyseinä. Tekoäly luo rungon ja ohjeistuksen, jota opettaja voi sitten parannella ja täsmentää tarpeen mukaan. Valitse koulutuksesta ensin se moduuli, johon tehtävät halutaan lisätä. Klikkaa sitten työohjeet -painiketta. Sovellus avaa kentän, johon voit kirjoittaa vapaamuotoisen tehtävänannon. Mikäli koulutus perustuu ammatilliseen tutkintoon, tulevat kenttään automaattisesti näkyviin kyseisen tutkinnon osan ammattitaitovaatimukset. Näistä valitsemalla voit nyt luoda opiskelijoille heidän osaamistaan kehittäviä harjoitustehtäviä. Kun kentässä lukee haluttu työtehtävä, paina Luo tehtävät -painiketta. Sovelluksen käyttämä tekoäly luo tehtävänannon mukaiset harjoitustehtävät muutamissa sekunneissa. Tehtäviä voi nyt muokata vapaasti sekä poistaa ja luoda tarvittaessa kokonaan uusia. Tehtävien järjestystä voi muuttaa nuolipainikkeesta klikkaamalla. Tehtävätekstejä voidaan muokata käsin tai vaihtoehtoisesti tekoälyä voidaan pyytää parantelemaan tekstiä edelleen tuunausominaisuudella. Klikkaa Tuuna-painiketta ja anna tekoälylle ohjeet, miten haluat tekstiä muokattavan. Esimerkiksi pidennä tai tiivistä tätä ohjeistusta. Tekoäly generoi ohjeesi mukaan parannetun version tekstistä. Voit ottaa parannetun version käyttöön tai hylätä sen ja koittaa uudelleen. Lisäksi yhden tehtävän saa helposti jaettua useaksi tehtäväksi maalaamalla halutun tekstin hiirellä ja raahaamalla sen sitten uuteen tekstilaatikkoon, jolloin syntyy uusi tehtävä. Ennen julkaisua voit vielä viimeistellä tehtävät. Voit linkittää ne keskenään siten, että opiskelijan on mahdollista suorittaa ne vain tietyssä järjestyksessä. Tehtäviin voidaan myös lisätä kuittaus, jolla opiskelija kuittaa vaiheen tehdyksi ja voi saada siitä sitten automaattisen hyväksynnän. Kun olet tyytyväinen tehtäviin, voit julkaista ne joko yksitellen tai kaikki kerralla, jolloin ne tulevat näkyviin ja suoritettaviksi opiskelijoille.